Eli moikka vaan tänne uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan Grow Garden kakosta. Grow Garden kakosta. Ei oo mun eka kerta. Ei oo mun eka kerta kun pelaan tätä. Oon pelannut aikaisemmin. Piti nuo äänet laittaa pois kun ei kuulu mitään. Tai noi Robloxin äänet. Joo, niin oon pelannut aikaisemmin tätä, ei oo ekaa kertaa kun pelaan Grow Garden kakosta. En oo vielä mikään hyvää kyllä, mutta joo. Harvestaan nyt täältä ainakin nää kaikki. Palataan sitten sen jälkeen kun mä oon harvestanut nää kaikki jutut. Niin nyt mä oon harvestanut ne kaikki. Sieltä nyt käydään sellaan ne myymässä. Oh. No ei toi kyllä 2 tonnia ole kovin paljon oo, mutta saatiin me edes jonkun verran. Katsotaan mitä siidejä täällä on stokissa. Pampuja mä en välitä pampuista. No ei kai täällä sitten ei mitään muuta, mutta mä ootan yötä, koska yöllä mä tuun pölliin joltain tältä servulta jotakin, mutta mä en tiedä vielä keneltä. A tuo, B tuo, C tuo, D tuo ja sitten, no niin. Täällä on muuta, mutta sen mä näen, että tuolla on kultainen applepuu, mutta ja sitten tuolla on pineapple ja tuolla on green beania ja mikä tuo green bean ja sitten tuolla on bananaa, greippiä, pineapplea, kaktusta, green beania ja kaktusta ja strawberryä. Soprestokkas, käymäänpä kattoo se. Koitapa tässä nyt miettiä ei, miksi me mentiin sellille? Koitapa nyt tässä sitten alkaa miettimään, että mitä täältä sitten keneltä varasta. Voidaan sitä periaatteessa kaikilta varastaa, mutta mä tiedän joltain ainakin. Ei oo hyvä shoppi. Ei ole mitään hyvää. Käydäänpä kattoo nyt näitä tyyppejä, mitä näillä on. Bambu, kokonut. Mikä toi on? Toi sen greippi. Joo, niin se on greippi. Tuolla on noita kultasia. Oon miettinyt tätäkin, kun tällä on aika isoja nuo pineapplet. Jos varastaisin, ottaisin ton, kun toi isompi. Ui, mitä nuo on? Dragon fruitti. Nuo erilaisia entä Grow Garden siinä ykössä. Mä ehkä varastan täältä. Tuolla on ihan todella isoja appleja, cherry. Ihan todella isoja pineapplejakin. Dragon fruittejakin. Mä varastan ton pineapple. Sitten sen varastan. Käydään katton toi Gear Shoppi. En mä tiedä näistä mitään. Joo, en tiedä noista. Mikä tää kuiltsi oli? Mä en muista. Niin se on tää. Ui, tänne on taas tullut joku hullu. Pikkusen
Ei kun noi on, ei noi mangoja. Isot. Tai sitten toi. Täällä nyt tulee koko ajan hyviä, nyt on vaan koko ajan hankalempi ja hankalempi päättää. Minkä minä oon, kenen, noni. Mä Noni tästä mä tykkään tästä, mikä nyt on tällä hetkellä, kun mä Rainbow Seed. Ei ku se ei spawnannut tänne. Niin. Se ei spawnannut. Miksi? Noi on siidejä. Nyt on ei vitsi, mä oon pöli. En tosiaan lukenut resto. Mä haluan saada yhden Rainbow. Mä haluan varastaa myös. Se otti ne pineapplet. Ei vitsi. Se otti mun pineapplen. Vitsi. En saanut varastettua keneltäkään mitään, enkä saanut Rainbow Seedia. Hyviä se sitten meni. Joo. No soppirestokas. Tuolla on aika paljon noita pettejä. Tuolla tyypillä. No en mä jaksa. No otetaan yksi korni. Tää korni on mun palkkio tosta kauheasta yöstä. Palkkio. Ihan kauhea yö. Siis ihan kauhea yö. Joo, ja sitten muistakaa, tai ei muista, menkää ehdottaan kommentteihin, että mitä videoita te haluatte. Ja tolleen. Menkää kommentteihin ehdottaa, mitä videoita te haluatte, ja sitten mitä pelejä me pelataan. Sitten ehdottakaa itse asiassa ihan mitä vaan kommenteissa. Mä yritän toteuttaa ne toivomukset. Ja sitten Brookhavenissa piilosta videota on kohta tulossa. Voitte keksiä uusia pelejä. Tai voitte ehdottaa kommentteissa, että minkälaisia pelejä siellä voisi vaikka tehdä. Tai sitten jossain erissä pelissä jotain pelejä. Ihan mitä vaan. Mä koitan toteuttaa kaikki. Ja niin, ja tää video alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Tää oli vähän lyhkäinen video, kun ei ollut oikein mitään ideaa, mistä kuvata ja tommosta. Sitten mä onneksi täystä voihan mä nyt tää Grow a Garden kakoustakin kuvata, kun tämä tuli. Tästä ei ollut vielä yhtään videota. Ja niin poispäin. Joo, moikka. Ei. Kiitos kun katsoit videon. Me nähdään seuraavassa videossa ja muistakaa tilata kanava ja tykätä videossa ja kommentoida tonne alas niitä videoideoita. Ja muistakaa laittaa ilmoitukset päälle.
ja tommosta se on